Ensimmäiseksi lavan ottaa haltuun The Hiders. So, hope you're ready for a good show, since, you know, the next performance are The Hiders. Yes. Are you ready to play hide and seek? Hi, we are The Hiders, a powerful duo representing the Seekers dance crew. It's been a while since our last project together, and now we are back with this creepy performance. You can expect a frightening atmosphere and spectacular duo energy from our performance. Have we gone too far in the darkness? Let's find out. Nyt kyllä jätti hengen salvatuksi ja sanattomaksi, aivan upeata. Kiitos The Hiders.
Ja seuraavana lavan ottaa haltuun Shining Bloom Idols. Ja he kertovat itsestään näin. Shining Bloom Idols on tullut tänne kertomaan tarinaa, jonka voi tulkita monella tapaa. Tällä kertaa tarina on kertomassa 5 heidän jäsenistään, joten kuunnelkaa tarkasti. Tarinan nimi on Brain Revolution Girl. Alkuperäinen tekijä on Maretu ja laulamassa on Vivid Bad Squad Project Sekaista. Toivottavasti nautitte. Olkaa hyvä, Shining Bloom Idols! Esitys, eikö mitä? He halusivat kertoa tarinaa ja tarinan kerrottiin. Mä en tiedä teistä, mutta mulla on ainakin ihan kylmät väreet. Ja musta on niin ihanaa nähdä J-popia lavalla. Seuraavaksi lavalle tulee Jinx. Jinx. Näin Jinx kertovat itsestään. Me olemme Jinx Jyväskylästä. Tuomme tällä kerralla lavalle jotain aivan uutta ja erilaista, tällä kertaa kauhun ja sydänsurun muodossa. Toivomme, että esityksemme tunteet välittyvät myös teihin. Annetaan lava Jinxille.
하지 않는다고 말해봐 내 맘이 떠날 것 같지 너 가미워질 것 같지 좋다고 말해 흔히 사랑하고 있다고 말해 좋았던 그때와 같이 이제 사랑할 순 없니 네 눈빛은 대답을 건네고 미안한 듯 한숨만 내쉰다 그렇게 무너진다 난 무너진다 너의 시간은 멈추고 그렸던 미래가 안 보인다 꿈처럼 부서진다 다 부서진다 어두워지고 심장 Helsingin kansallisteatteri kutsuu Jinx. Tämä oli jälleen kerran henkeä salpaavaa, herkullista dramaturgiaa. Kiitos paljon hotkimisesta. Ja seuraava mieletön esitys tulee Annalta. Annetaan aplodit. Ja Anna kertoo itsestään näin. Vähän hiljaisuutta nyt kuunnellaan. Yes. Eli tervehdys, olen Anna, olen 22-vuotias, Vantaalta kotoisin oleva tanssija.
Tanssijana olen tanssinut K-poppia noin 8 vuotta ja mukana on ollut myös muitakin tanssilajeja. Olen myös ensimmäistä kertaa esittämässä soolona tiivistämöllä. Hyvä, hyvä. Mutta tällä kertaa minulla on luvassa aivan muuta, mitä ehkä olen normaalisti esittänyt. Myönnän, että tanssikappaleeni valitseminen ei ollut helppoa, mutta toivon, että tuon samalla jotain uutta K-Let's Danceen. Jos voisin kuvailla esitystäni yhdellä sanalla, niin se olisi Wonderland. Saa nähdä, mitä esitykseni tuo mukanaan. Kello, joka näkyy kuvassani, kuvat löytää IG:stä, voi olla myös yksi vinkki siihen, mitä on tulossa. Odotan todella innolla tätä tapahtumaa sekä muidenkin esityksiä, joten toivottavasti nähdään siellä ja tässähän me nähdään. Eli ihan superisti aplodeja Annalle. Isot aplodit Annalle!
Siis ihan mieletöntä charmia ja mä ihan siis mä ihan hiessä, kun mä vaan hypin tuolla mukana, kun oli niin hyvää. Yes. Au! Me ollaan... Jepii! Me ollaan Utopic Helsingistä. Ja tänä vuonna esiinnymme Kaylet's Dancessa kuuden hengen voimin. Haamujen etsijät saapuvat, joten kannattaa pitää ääntä, jos ette halua jäädä kiinni. Vielä kerran. Au! Thank you. Päästään lavalle, Utopic. Everywhere, none. Let you remember the movies. Trip back, catching the bombs. Head through the air, but just, 결국 you feel like a. It's why I miss you.